on varmaa, että jonkin ajan kuluttua Englanti suorittaa pelaajavaihtoja, koska oma hyökkäyspeli ei ole toiminut koko aikana. Sansom, Beardsley, Hoddle epäonnistuu. Enrique, Maradona, kaunis ja taitavat. Mies on parhaasta päästä. Ja nyt hän ohittaa siellä Butterin, menee eteenpäin ja sisään maaliin. Loistelijas, Fanta! On varmaa, että jonkin ajan kuluttua Englanti suorittaa pelaajavaihtoja, koska oma hyökkäyspeli ei ole toiminut koko aikana. Sansom, Beardsley, Hoddle epäonnistuu. Enrique, Maradona, kaunis ja taitavat. Mies on parhaasta päästä. Ja nyt hän ohittaa siellä Butterin, menee eteenpäin ja sisään maaliin. Loistelijas, fantastinen suoritus ja maalintekijä Diego Maradona. Peliä pelattu 9 minuuttia ja tämä maali oli poikaa. Maradona teki, meni koko kentän läpi. Katsokaa kuinka taitavasti. Shilton tulee vastaan. Maradona taklataan, hän tekee maali. Siinä oli loistoa, 9 minuuttia pelattu. Argentiina johtaa 2-0. Ja tämä maali on todellinen maali, jos siitä ensimmäisestä englantilaiset jotain jossittelevat. Niin tästä ei ole syytä puhua mitään englantilaispiireissä. Maradona, hän on kentän kingi, teki sellaisen maalin.